päivä puolessa välissä, niin on hyvä laittaa kameroita ja mikkejä hiukan lataukseen. Ja sen takia mulla on aina veneessä erikokoisia varavirtalähteitä saatavissa. Ihan yhtä lailla mulla on mökillä. Mulla on aina periaatteessa ladattuna semmonen rinkassa, laukussa, työpaikalla, autossa. Ja se oikeastaan se syy on se, että kyllähän veneessäkin mulla on keulassa, mulla on pistoke, mulla on pulpetissa, mulla on pistoke. Että mä saan kyllä aika helpostikin sitä virtaa otettua. Mutta jos nyt ajatellaan tällä tavalla, että mun pitäisi vetää tuolta keulasta johto tähän, että mä saan laitettua vaikka telineeseen lataukseen mun kameran samalla kun mä käytän sitä, tai että mun pitäisi aina pitää se tuosta pulpetissa, niin mun mielestä se ei oikein ajasta asiansa. Sen takia nämä siirrettävät varavirtalähteet täällä veneessä, matkailuautossa, mökillä, reissussa, vaelluksessa, niin nämä on todella käteviä, koska sä saat laitettua nämä ladattuna esimerkiksi nyt laatikkoon ja nämä pitää virtansa erityisen hyvin. Ja tätä Nepon mustaa sarjaa on saatavissa 5K, 10K ja 20K. Eli 5000 mAh, 10 000 ja 20 000 mAh. Se 5K on todella kätevä, pieni, eli esimerkiksi koululaisen reppuun loistava. Tai semmonen, mikä sulla on vaikka sanotaan nyt rinkassa, kun sä lähdet päivävaellukseen. Sä tiedät varmasti, että sä saat ladattua sen sun puhelimen tai käsi-GPS-laitteen. 10K, se on ehkä kaikkein suosituin. Se on kuitenkin tästä 20K:sta niin puolet pienempi ja kevyempi. Mutta siinä on niin paljon kapasiteettia, että lämpöliiveissä esimerkiksi sä voit laittaa lämpöliivien johdon kiinni siihen 10K:hon ja laittaa se 10K:n taskuun ja sä et tule huomaamaankaan sitä 10K varavirtalähdettä. Luonnollisesti tabletit, puhelimet, kamerat, kaikki muut latautuu ihan loistavasti. 20K on mulla itsellä käytössä just sen takia, että tässä on tosi paljon kapasiteettia. Täällä veneessä tai autossa, niin tämän koko luokan varavirtalähde, niin se ei haittaa yhtään mitään. Meillä on täällä näyttö, eli me nähdään paljon meillä on varavirtalähteessä virtaa jäljellä. Eli nyt se kertoo, että 67% on virtaa jäljellä. Sen jälkeen kun mä oon nämä niin sanotusti saanut ladattua, niin mä pidän aina huolta, että tää menee myös lataukseen. Sitten kun mä seuraavan kerran veneelle tuun, niin mä tarviin varavirtaa, niin tää on aina täynnä.